Joo. Sitten valita sieltä vaikka 2 kappaleen. Kaikkea rohmua. Sitten osa palautukseen. En anna. Nää on mun. Se oli röyhkeästi tehty. Nyt pitäisi nuoren miehen vähän kasvatustapoja harkita. Noniin. Saanko mä pitää yhtään? Kaikille jotain, kaikille jotain. Mä otan yhden. Kiitos. Voi ei. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos samoin. Hirveen makuisia. Anteeksi, olisiko ihan lyhyen aikaa? Joo, meillä on tässä nyt Asko Sirpalevaara ja olisi kysymyksenä, että sä oot nyt ehdolla. Etkö olekin? Joo, niin minkä takia sä jaksat hakea vieläkin? Koska Helsingissä on vielä niin paljon työtä tekemättä terveydenhuollossa, älä nyt. Kulttuurille satelee rahaa, liikunnalle satelee rahaa. Saat kasvohoidon. Haluan, jos pääsen valtuustoon. Saanko mä pari lisää? Ota lisää, joo. Joo. Oot sä vielä? Joo. Onks mun kaikki sulle hei? On. Mä otan tuolta lisää sitten. Ai joo. No, miksi sä noin teit? Tää on testi. Mikä testi se on? Tää on testi. Adi, että korjaako vihreä jätteet? Niin. Mutta miksi se tuli jätteeksi? No voi ne uusio käyttää. Niin, mutta se voi kierrättää. Miten se välttämättä ole jätteet, se voi olla vaikka tämmönen varastointi. No niin, vihreät ei todellakaan poimi roskia. Mun täytyy tehdä se. Ja nyt pelkät tytöt, Tero! Ja pojat, erikois! Tero! Teistä on mihinkään. Anteeksi, mä puhkasin, mä toin sulle uuden. Sä voit pitää ei. tätä. Kiitos, ei. Ota nyt hetkeksi. En mä nyt hetkeksi ota. Mut siis, eikö siellä ollut se ikävammaisten sarja? Missä vanhat ihmiset menee ja kaatuilee? Minä myönnän, että mulla on vähän ikää jo. Mutta Juu, ei siinä ole mitään. Sen takia on oma sarja ikämiehille. Siinä on joo, mutta mä en nyt ollut tällä kertaa. Mutta sä et ollut se voittaja. Ei, kun en ottanut osaa ollenkaan. Mutta jos sä olisit ottanut osaa, sä olisit voittanut. Missähän lajissa olisi parhaat mahdollisuudet? Mä tiedän, joku 6 metrin juoksu ja mun estehyppy. Saanko mä ottaa karkin? Niin, ole hyvä. Mä otan pari kavereille.